Morjesta. Kuosmasen Jukka, lapinlahtelainen liikemies, 5-vuotiaan tytön isä, naimisissa Queenin kanssa. Queeni on syntyjään kiinalainen ja meillä puhutaan sen takia kotikielenä englantia. Harrastuksiin kuuluu triathlon ja valmennan myös yhtä Suomen parhaista triathlonisteista. Yhtenä tulevaisuuden haasteista meillä on tämä väestön ikääntyminen, eli meillä on työikäisiä, työssäkäyviä ihmisiä noin 2030 25-35% ja tämä tulee olemaan tosi iso haaste ja mä tulen tekemään kaikkeni kunnanvaltuustossa sen eteen, että me saataisiin tänne Lapinlahdelle rakennettua yrityksille kasvualustaa, sitä kautta uusia yrityksiä, lisää työpaikkoja ja sitä kautta tietenkin lisää kunnalle tuloja, verotuloja, jotta pystytään säilyttämään nykyiset palvelut, jotka meillä on täällä Lapinlahdella oikein loistava. Lapinlahti on aina ollut mahtava urheilupitäjä. Pidetään se semmosena, pidetään ihmiset kunnossa, niin ne pystyy olemaan töissä ainakin eläkeikään asti, ellei jopa pidempäänkin. Ja samalla saadaan säästöjä sairaanhoitokuluista. Vaikka syntyvyys Lapinlahdella 2012 tulee kuuleman mukaan olemaan parempi kuin pitkiin aikoihin, niin me tullaan joka tapauksessa tarvimaan lisää työvoimaa, ahkeria maahanmuuttajia. Mun vaimoni muutti Hongkongista tänne Suomeen viime huhtikuussa ja mä uskallan väittää, että tiedän jotakin maahanmuuttajien tarpeista ja heidän kotoutumisestaan tänne Suomeen ja Lapinlahdelle. Lapinlahti, maailman paras paikka. Ainakin minun mielestä Lapinlahti on monin kerroin imagoaan parempi paikka. Ja se on meillä yksi tulevaisuuden haasteista, että me saataisiin tämä Lapinlahden imago sille tasolle, kun meidän palvelut ja meidän kunta oikeasti on. Tarvitaan tänne tulevaisuudessa lisää ihmisiä ja meidän on pärjättävä tässä kuntien välissä kilpailussa, jotta me saadaan ne ihmiset tänne. Kunnanvaltuuston tarvitaan siis lisää markkinointiosaamista ja sitä mä osaltani aion sinne viedä. Eli tehdään yhdessä Lapinlahdesta maailman paras paikka.